60 tässä sarjassa. 13 kierrosta luistellut ja 17 kierrosta vielä edessä päin. Ja panostan muun. 10.30 ja Savolasta myös. Kyllä, niin vilinää reittä ja tuo loppumaratona on sitten oikein hauska homma. Siinä on kyllä se maalivahti. Ilona 17 kierrosta vastaa maaliin siinä Arin ryhmässä, jos luistelee muita 90 kilometrin loistelijoita, niin siellä 17 kierrosta vielä heillä matkaa edessä päin. Ilonan kiitäjistä Petteri Kettunen tulossa 45 kilometrin sarjassa väliaikapisteille. Petteri on tuolla kolme kierrosta. Kierros vielä luistellut 12 kierrosta edessä. Kivirannan kiipeä. Olisikohan Iisalan? Iisalan kiipeä.